Super. Ancora la one lap. Bomba di auto. Alexandro, sai turpaansa. Reloading. Mitä saatana? Reloading. Raigu. Joku seinä näyttää vihreältä. Chamber tulee tuolta välistä. For you. Joku hankkaa tää. One enemy remaining. We got this. We got these. Se selvis se joro, se kurkas. Mä oon juoksista tai? Onks sillä ase? Ei. One step closer. Oon mun vandal taktiikka toimi taas. One step closer. Mä voin ottaa tänne pommin. Mä leikkaan vähän puita, oksia, kasveja. Minä kyllä kurkkaisin. Oikeesti toi vitu viita bugaa ihan vitusti tuolla sovalla. Jep, se vaan menee mitä sattuu. Ja sen takia se on niin vitu vaikea osu, kun se on toi vitu viita. Omen, saitil. Scanning ahead. Grenade! Fountain. Oh. Shock done. Takaa tuolla pirko. Take flight. Oi oi! Mä otan pommisiin. Joo. Takaa tulee joru. Takaa tulee sovaki. One enemy remaining. Oh, se oli taito. Mistä vittu tää chamber tuli? Mä menin tästä spawnin kautta. Mä tuon mutkasta. Linkist. Haluuks joku vandalin? Mä oon ehkä vandalin. Haluatko sä tän Oni Phantomin? Vaikkapa. Glitchbrach. Oho. Mä kurkkaan tänne. Mä tuun sinne teekaan. Kurkkaan vaan kurkkaan. Mä kurkkaan midi ja sitten kuolet mä. Pick them off! Kyllä varmaan kuolet, kun ei niillä ole mitään aseita. Saattaa sä kahdella, Obi. Smokas. Näkyyks mitään? Ai ai ai, oho. Teitähän hassaa. Mä spread. Mä katselen, että on tämä kyllä. I have the spike. Vittu. Hei, mitä tää anime voi tekee? Mä luin, mä tapoin sen sovan. Mä en nähnyt, että se oli vittu vade. Level heads until we're home, yes? Ne oli oppi, mutta chamber ei ottanut sitä yhtä oppia vissiin. Miten mä sit tappan sitä toista? Saatana.
Midi Gold. Mene vaan. Gotta go! Minigat kumpa Aalle. Aika Aalle. We go! Niillä on se oppi, niin toi on vähän kakkaa mennä tosta A-suunnasta. Mitä saa? Mä olen sokea lehmä. Okei. Chamber tulee ensin. One enemy remaining. So I'm midis. Ja silloin se oppii. Mä tarvitsen piikkaa sitä. Tuleeko tulee? Mä muutenkin säästän. Ah, to tuo! Ai! Miten se osui muuhun? Se, mitä vittuu tässä oikein tapahtuu, kun mun pingi taas hyppii johonkin 500. Saanko tosta asiassa joku hiilaa? Ok, nyt mä en taas pykyä, koska voi minä ulluttaa. Nyt voi ottaa sen. Eikä ole ulti vielä. Mulla kaikilla on vielä. Mä saan assistin siihen. Kun mä reissasin sut. Miten siit saa assistin? Sä reissasin mua. Jos tappaa. Ei kun ruusu. Tappaa. Saan sit assistin. Joo. Niin B-linkin se on kun. Mä arvan B-linkin se on kun. Täällä on kun jossain. Mä kuulin sen. Spike down, mid. Kaksi tyyppiä oppaamassa tätä. Slide oli hyvä, mutta sit sait vähän hidästä tulla sieltä pois. Shetillä oli vaan pistoon. Jep, se ei ottanut mun Phantomin, vaikka se ei sen enää edes. Ei kelvan. Mä sanoin, että siellä oli linkis joku. Oli vaan siinä kulman takan. Mun kanssi ruusu spearheadaa sinne saitille. Clearaa se saitti sillä ja sitten tulla. Sä lähdet niinku pyörit tonne, niin sä tapaat sen sieltä syuveristä jonkun. Niin ok, se ei tuu meitä ehkä kylkeen. Mä en mitään saa se saitti, mä oon syvän rupes kaltuun. Scanning ahead. Reloading. Oho, sorry. Oho, mä tapoin. Ai vittu perkele. Mä menin... Se loomen vasemman, se on linkis. Sitten meet vaan. Nowhere to run! Onks toi chamber missä? Ei mitään. Ja mun mielestä se on kans tuo missä toi sova. Aikaa hidas sen pushaamisen kanssa. Joo. Jää hirveesti aikaa. Tekee! Sos! Peittaa! Mut se ois voinu äsken tappaa se. Jos se ois perseil. Let's get these idiots. I have no more money. Mm-hmm.
Mitäkö niillä oli oppiaa? Varmaan ehkä. Aika paljon rahaa. Noo, plus tuo Chamberoni tulti. Mä voin mennä peittää tää. Wii! What? Ei ketään siellä. Ei kun B:llä. No ne kaikki on sit jossain sit varmaan A:lla. B oli tyhjä. Siinä se onkin. Miksi se ultana? Tästä tulee joku. Deploying drone. Peilinkin joku. Mä menin peilinkin läpi jo sit. Mä enkä hiipien tulla tänne. One enemy remaining. Coming down. 30 seconds left. Ja, the plant dead. Ai. Can't use this yet. Scanning ahead. Tää vaan liikkuu ruskasta. Täällä sitä rahaa. Mä en kuole tää. Please stay alive. I hate making new friends. Para para pa para pa pa para. I hate making new friends. Pam pam pam. Hold on. Mä en tarvitse. Mä voin ottaa. Pääs vähän niinku beittää tää shot, jos me mennään tänne. Ja sit sä voit vaan slidea, kato tonne niinku suojaan. Eyes up. Joo. On semmonen flashy. You want to play? Let's play. Take flight. Spike on spike. Kiitos, että vastasit! Oh man. Ai mitä? Puhuitko sä mun rohkeen? No sun piti slidea sinne, koska meillä ei tullut flashy. Mä luulin, et se oli back. Mä olin katsottu. Sista keikkaa. Missä se oppia? Se tolla. Se on tolla. Se on täällä. Ei meillä ollu oppii kuis. Kuole! Ei, come on! Niin, Ruusu, sä voit slidea sen tosta. Mä puhuin sulle vielä niin kauan. Mistä sä slidissa luulit, mä puhuin? En mä tiedä, en mä kuulu mistään slidista mitään. Okay. Voi olla, että... Koska siis, en mä pysty nyt lopillakaan puolellekaan, kun tää vaan pingailee vitusti taas. Pingailee vitusti? Right here. Need help. No sitä, että mun pingi hyppää niinku 30-400. Pingailen tässä. Mä pingasin tota päähän. Oho, ei mulla ollutkaan se flashbacki. Pommi voi tähän. Kattokaa, tulee joku. Joo, mä oon One enemy remaining. Se katto just, kun sä tulit sit. Joo! Sus!
Oasisissa. Tää vittu tää sova ei tuu ikinä pussaa tänne saitille. Ai, jaha. Your duty is not over. That's all. Kiitos. Toi sovalleen. Auta surroundeja tässä. Ei tarvosta nää satseli. Mä ulttaan tonne alle. No mennä. Together! Mä tuun sun perään. Here we go! Enemy A! Vittu! Enemy A! Grenade! 69. Spike down A. Got him. I have the spike. Defeated. One enemy remaining. Vaikin kurkka. Teet sen. Mä luulen, että sä vielä takaa. Nyt saa sen takaa. Last round before the switch. Spend those credits before last you round on in the haappo. Oh, tässä on aika outo skinni tässä. Näytä. Anyone need something? On puunahka. Joo, mä en tykkää tästä. Siinä on, mä en tykkää noista, missä on semmonen... Miks toi ottaa bugin nyt tähän big unroundiin? Mä oon tarjossa vaikka vittu mitä. Se on shotgun master. Who's next? Se on varmaan sen nahaa. Miks sä tulet niin hitaasti sieltä? Kukaan ei treidaa mulle. Ei meillä syytä olla niinku mennä hitaasti käsin. Mä juoksin aseella. Mä tuon just vaikka puukolla. Se oli siin. Mä vaattelin, että mä heitän toi ja sit mä edes jaksa kurkka sinne. Nowhere to run! Se juoksi vielä tähän takas. Nyt se peittää sitä toiseen. Yeah. Ai vai. Oi vittu, tää on nolon näköistä. Miten se äsken pelas niin hyvin ja nyt se vaan... Teki noin. What is happening? Anime schnick. Switching sides. You say something? Sorry. Ears still ringing. Anime schnick. Kuulostaa noin. Ehkä. Voisin myös. Mitä? Jää. Mitä sä sanoit? Penis. Anime penis. Anime penis. Oo, oh, meidän kuolemat on Lucky 7. Ding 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 ding. Lucky 7.
multiple enemies. Fire down. Turbo Storm Bell. Oops. Spike planted. Enemy spotted B. Shot down. Good attempt. One enemy remaining. Ay, ay, ay. Voi vittu, tää on näköistä. Tää on mutta tää on mutta tää on vittu 10 laukausta. Vittu osu ehkä jalkaa kerran. Reloading. Reloading. Let them try to get through me. Sitten mulle ei riitä Phantom Lightiin. Puolustusrahata niin vitu köyhiä. Jep. Eiks Defusessa saa eks rahaa? Defusessa saa vaan ne voittorahat. Toisella puolella saa planttipillut. Sitä on bulldogi sit. Bulldogging time. Sitä Steam kummiin kun. Au, vittu se osui mua päähän se erittäin. On tää. Vittu mä tein 49 damagea, mä sanoin sen sassistiin. Spike planted. No voi mitä vittua. Näkö tää sheriffi hirveen hyvä? Toisen osa. One enemy remaining. Jep. Kyllä. Se on hyvä, se on jonkun verran suojaa. Sillä mä en tykkää vaan pumpaa sitä. Tai mobile mengää. Mä just laitoin vallin sinne. Kahet reidaa tätä. I've tried explosions. Not a fan. Sä neljä tappoo bulldogia. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here. Sä oot koiramaisteri. Tai härkä. Bulldogger. Bulldog star. Härkä koiramaisteri. Bultso. Bultsari. Aha, tälleen mä saa putiin. Let's fly. Spike planted. Satisfying. Varmaan toi Omen blindasi noin kaikki tolle. One enemy remaining. Omen oli vittu tän roundin MVP. So what I missed? Last player standing. Oi, stop. Oi. Let's stop it then. They're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off. Tähän.
puolukin uudestaan. Go for it. Ate kuollu. Ja 101 joru. No chance. Watch out! Reloading. Standing ahead. Enemy spotted A. Perse, perunas. Meillä on 4 ultia. Who's next? Ei kun täällä. Jossain midis varmaan. Täällä. Pikkasen. Joo, midis. No, linkeis. On toi joru. Kuoli. Ai saatana perkele. Tulipas kakapyllynen. Nightmare's over. Mistä 20 fadeen. En tiedä vielä mistä se tulee. Oli meinissä äsken. Ainakin toinen. One enemy remaining. Spike down A. Ais hyvä. Oli viimeksi pitkään siellä boksin takana, siellä on meinissä. Okei. Tulee mitäs. Aha. Mitä vittua? On random krano. Jep. One of my stuff has malfunctioned yet. Mitä vaan? Saadaan vähän aikaa siihen, että mä ehkä vähän flänkkää mietin vielä. Oot sä kuolle? Teikö se damagea siellä? Kuka? Minä? Kaikki, että kukaan on teistä. Mä tein siihen 26. Kuka? You want to play? Let's play! Kyllä tulee vielä, kun se uutta se. Chamber. Ei näytä siltä. Ja mitkä on katsoa. Spike planted. Oh, me ampumaan selkää. Vittu ei kuollu. Varmaan se ei kuollu mun sinkoon. Mä oon selvinkin vähän vielä sinkoon. I have no money. Oi vittu, onks mä ainoa rahaa? It looks like it, yes. I'll save it easten. 29 damakea. Quick feet, quick trigger.
revealing area. Pade 101. Pade kuollu. Iloppi. Healing you. Take flight. Enemy down. Nice. Miten toi uskaltaa piikkaa, kun siellä on vittu... Siellä on vittu vandalina. Tää planta. Spike planted. Chamber oli sit, tai joku niistä oli sit tuolta. One päivä. Enemy remaining. Ah, toi chamber. Chamber oli siinä. Right here. Jaha. Siellä on nyt se Vanda tai Oppi. Molemmat. Thrifty. Oh, muotit isästä. I know what must be done. Tää viimeisenä. Ressi. Ei sitä ressi. Mulla on se jälkimme. Tämä. One enemy remaining. Ronta. Parissa sen takku tuolla vitupaki. Match point. Oh yeah. Desperate. Need a drop. Thanks. Back and by. Good. Sapa 50 pinkaa. Mä tulee jostain Siberiasta. Voi olla. Kyllä ei liian kaukana, mutta ei ihan liian lähelläkään. 150 pinkaa. Medissä oli ihan vitusti porukkaa. Tänne tuli vaan toi sova juttu, mutta ei vielä kuulu mitään. Okei, nyt tulee joku. Spike down A. Mä pussaan ruusuu, kun me tarvitaan sun raitilla elossa. Sitten näyttää. 120 sotaa. Spike planted. Nowhere to run! Vittu mä flikkasin! Se oli looni. Shot down. Se on kolme kertaa päähän Spectrella. One enemy remaining. Voitaks tämä? Se tuli tuon blokka. Oh, shmovement. Tuommoinen liikkuminen vaan niin kuin hämmentää sen hänet itseensä. We fight once again. Kuoliko se omeni siellä? Ei. Eikö? Aika paljon tappoja. Mä tiedä. Tämä on komea hyökkäys. Ne vitussa me sit hävit. Meillä on niin vitu huono viin. Viin paska. Miks ne paljastuu? Voi vittu. No vaan paljasti vaan meidät toi meidän sova. Tulee Aalle. No eikä tuu, ne tulee Belle. Se oli me näin kolme. Enemy spotted me.
Scanning ahead. Spike planted. Last player standing. Rest. Anyone have any splints? I may have jammed my fingers. Multiple fingers. Mä voisin lähteä midin ultaa. Mä voisin lähteä midin ultaa. Revealing area. Teillä on vielä yksi. Ollaan. Last player standing. One enemy remaining. Spike down mid. Wall race. Se ei minusta ole vittu mikä malli. Se varmaan oli silleen, että voi vittu. Mutta ne hämäys oli, että se ei tiedä mitä mä teen. Kills with kills with skills. Oho, melkein täydet expat. Puttu vaan 200 expaa. Mitäs sitten?